Westerholm kasaa itselleen jälleen taistelu Ilvettä maalilla. HPK lähtee toiseen ylivoimaan. Toki se avauserän ylivoima ei ollut täysimittainen, koska tuli yhtäaikaisia rangaistuksia. Juuso Ikonen. Vetänyt pätkää myöskin ilman tehoja laukoo kilven puolelle. Westerholmin torjunta tulee eteen ja sen jälkeen kova kahina maalin edustalla, mutta kiekko on Westerholmin alla ja sitten lähtee kypärää Janatuiselta, kun alkaa myöskin vähän moukaria tulla ja sitä jakelee sitten Riikola. Ja siinä otetaan sitten oikein kunnolla yhteen ja Riikola on sitä mieltä, että nyt saa sitten jo vähän, nyt saa vähän tiputtaa ja Riikola tiputtaa siitä hanskaa, joten tästä lähtee myöskin sitten miestä pihalle Janatuinen Riikola. Tunteiden palo perjantai-iltaan on valtoimenaan. Aika pitkään siinä pojat saavat vetää ennen kuin linjatuomarit tuohon väliin uskaltavat mennä. Ja sitten vähitellen miehet sinne väliin. Ja tämä taistelu on päättynyt. Joel Janatuinen, Simo-Pekka Riikola. Sehän pojat sitten eskaloitui siihen pisteeseen, että hanskat oikein lähti ja miehet ulos. Simo-Pekka Riikola, kokenut puolustaja, jolla niitä loukkaantumisia tietenkin on ollut tänään. 405. liigaottelu ottaa me Joel Janatuisen kanssa nyrkkihipat. Ja se lähtee tästä maalin edustalta, jossa Janatuinen möyrii. Riikola puolustaa maalin edustaa. Ja sen jälkeen se vaan nyt lähti. Pienestä nuhjaamisesta, kiinni pitämisestä, poikamaisesta painista. Mennään lopulta siihen pisteeseen, että hanskat pois, nyrkit heiluvat ja molemmat herrasmiehet tästä illasta ulos.